kansanedustaja ja kokoomuksen varapuheenjohtaja ehdokas Mia Laiho. Hallitus on linjannut, että tämä 0,7 henkilöstömitoitus vanhuspalveluissa astuu täysimääräisesti voimaan ensi vuoden huhtikuussa. Ja nythän hoitajajärjestöt uhkaavat myös joukkoirtisanoutumisella, mikä saattaa osua juuri vielä tämän alle. Miten tästä yhtälöstä selvitään tai miten tämä on ylipäänsä mahdollinen? No, tämä 0,7 henkilöstömitoitus on jo niin korkea niissä raameissa, mitä siinä laissa on, että siihen ei ole kyllä mahdollista päästä muuten kuin lopettamalla ympärivuorokautisen hoivan paikkoja vielä enemmän kuin mitä niitä on tehty, tai sitten heijastumatta kotihoidon palveluiden laatuun ja saatavuuteen. Mitä arvioit, minkälainen kriisi tästä on tulossa? No, kyllä tämä on nyt tällä hetkellä jo viestitellään kentältä vahvasti sitä, että he ei pysty tätä täyttämään. Eli ei ole henkilöstöä täyttämään. Että henkilöstön saatavuustilanne on sen verran hankala, ettei siihen pystytä. Niin, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoshan on arvioinut, että tämä 0,7 mitoitus aiheuttaisi, että lähes 80% yksiköissä pitäisi tehdä näitä lisärekrytointeja. Ja kun tälläkin hetkellä tilanne on hankala, mitä sanot tähän? Niin, lisärekrytointeja voidaan toki tehdä, mutta saadaanko niitä rekryjä täytettyä, niin se on se tietenkin ongelma, että mistä näitä hoitajia otetaan. Tai jos niitä saadaan, niin ne tulee sitten jostain, se on jostain muusta pois. Eli jos nyt täytetään niin kuin lain määreet, niin sitten me niin kuin käännetään selkä esimerkiksi kotihoidolle. Eli, ja tässä laissa ei ole huomioitu sellaisia esimerkiksi, että millä tavalla sitä turvallisuutta voisi muuten parantaa, tai vähemmän koulutetut voisivat olla sit enemmän mukana siinä mitoituksessa, niin nämä on niitä huolia, mitä kentältä on nostettu esille, että nehän eivät siihen laatuun vaikuttaisi ja parantaisi sitä henkilöstön saatavuustilannetta, mikäli niitä tarkasteltaisiin uudelleen. Olisiko tässä se, mitä pitäisi tehdä, jotta tässä ei nyt aivan yllättömään kriisiin aiheuduta, että näitä vähemmän koulutettujen mahdollisuuksia toimia hoitotyössä myös voitaisiin tarkastella ennakkoluulottomammin? No kyllä, itse näkisin, että tämä olisi järkevää arvioida uudelleen. Meillähän on tällä hetkellä vanhuspalvelulaki eduskunnassa käsittelyssä, ja kyllä nämäkin ongelmat on tuotu esille sen käsittelyn yhteydessä, mutta hallitus ei ole halunnut millään tavalla tähän mitoitusasiaan puuttua tämän vanhuspalvelulain käsittelyn yhteydessä, mikä tällä hetkellä on eduskunnassa. Eli tämä tuntuu olevan heille tämmöinen vaalilupaus, minkä he ovat silloin antaneet ennen viime eduskuntavaalia, ja se on nyt sitten pakko täyttää. Ja tämähän tulisi voimaan täyteen mittaansa 2 viikkoa ennen seuraavia eduskuntavaaleja, eli käytännössähän tässä ongelmat siirretään seuraavalle hallituskaudelle myöskin. Olisiko tässä käytännön mahdollisuuksia yksinkertaisesti siihen, että hallitus peruisi tämän 0,7 henkilöstömitoituksen? No, minusta tätä pitäisi arvioida kokonaisuudessaan, että jos he eivät pysty tähän täyttämään sitä. Nythän hallituksen vastuu on se, että tämä 0,7 pystytään täyttämään, koska he ovat sen lakiesityksen antaneet, mutta jos he eivät siihen pysty, niin silloin tietenkin pitää arvioida, että olisiko esimerkiksi toimeenpanon viivästyttäminen tässä oikea ratkaisu ja arvioida sitten sitä sisältöä, että millä tavalla siihen voitaisiin paremmin päästä niille sisällöllisillä muutoksilla, kuten esimerkiksi tässä näistä ammattivaatimuksiin liittyen. Ja miten tämä käytännössä tapahtuisi sitten, jos ajatellaan tätä lakia? No, käytännössä hallituksen pitäisi tuoda uusi esitys, millä tehtäisiin näitä muutoksia siihen lakiin. Hyvä. Kiitoksia, Mia Laiho. Kiitos.